aika ihmeellinen siinä mielessä, että Lahti vei peliä suurimman osa pelistä ja Haka otti piste. Tietysti kaukolaukaus näytti vähän helpolta maalilta, mutta ne monta kertaa yllättää. Kyllä Lahti oli varsinkin ensimmäisellä jaksolla niin erittäin aktiivinen ja piti palloja, loi tilanteita. Sellainen viimeinen terä maalin eessä puuttui ja ehkä se sitten kostautui toisella jaksolla. Oliko sulle suosiollinen tulos, Haka voitti? Niin? Mä oon täällä katsomassa ihan neutraalina. Okay. Tietysti on hieno nähdä, niin miten Lahti on alkukaudesta pelannut nousia joukkueena ja erittäin energistä peliä ja yritystä ja tempoa ja jännittävää futista. Ja näin, että se on kiva huomioon. No, tietysti mun seura kun pelasin Suomessa, niin oli Haka ja näin, että se on tietysti lähellä sydäntä, mutta tietysti nyt kun käyn näitä pelejä katsomassa, niin ihan neutraalisti. Joo. Kenen tässä lähe pelaajista kutsuisi seuraavalle MJ-leirille? No tällä hetkellä en ketään, mutta mutta Lahdella on paljon potentiaalisia pelaajia, nuoria, hyviä, jo poikien ja nuorten maajoukkueessa esiintyneitä pelaajia ja uskon, että ajan saatossa ja tietysti vähän lisää kehitystä mukaan, niin Lahden pelaajia nähdään maajoukkueessa. Kyllä, se on aika paljon veikkausliigaa näin muuten. Mitä tulee siellä, kuinka paljon veikkaa? Seuraan niin paljon enemmän Eurooppaa. Seuraan niin paljon kuin mahdollista, että aina kun on mahdollista mennä katsoa veikkausliigaa, niin mennä katsoa veikkausliigaa ja pelaajia ja tämä on meidän kotimainen huippusarja ja pääsarja ja tätä on kiva katsoa. Onko sitä vinkkejä Lahden junnu futareille? On paljonkin vinkkejä. Tietysti kaikista tärkein vinkki on se, että pitää harjoitella paljon ja omalla ajalla ja mutta se harjoittelu pitää olla kivaa. Ja tietysti ei koulun kustannuksella, vaan ne hommat pitää hoitaa kanssa, koska se sitten siinä vaiheessa, kun lähdetään ulkomaille ja saa ammattilaissopimuksen, niin se, että on hoitanut koulun hyvin, siitä on apua. Se kannattaa hoitaa. Kyllä. Sitten mennään vähän kevyempiin kysymyksiin. Mikä tässä nähdään EM-kisojen finaalissa? Mä oon todella huono veikka. Mä veikkasin Hollantia mestarikisoja. Multa ei kannata kysyä, että ketkä on finaalissa, koska ne kaksi joukkuetta, kun mä sanoin, niin ne ei ole ainakaan. Joo, okei. Okay, kenen kanssa istuisit mieluiten Ylen kisastudiossa? No, siellä on aika hyvää porukkaa, siellä on kivaa. Kyllä meillä on naurussa suu koko ajan. Tietysti silloin kun kuvataan, niin silloin puhutaan niin asiallisesti, mutta kyllä meillä on hauskaa siellä, että oikeastaan ihan kenen kanssa. Mietitte tässä kavereiden kanssa, että mitä tekisi kesällä 2016, onko sinulla mitään jotain reissua Eurooppaan? Niin... On. Mulla on puukattu lento Pariisiin, Ranskaan. Sinne ollaan menossa ja mennään ottaa semmoisen noin 23 hyvää kaveria mukaansa ja vähän lisukkeitakin. Jos sinne lähtisi. Niin. Okei. Okay. Se oli siinä. Kiitoksia. Okei, kiitoksia. Kiitos.